Avataan keskustelu, miksi aikanaan perustettiin yrittäjäyhdistyksiä kaupungin osittain. Ja jos vaikka herra Muinoinen, yrittäjäyhdistyksen puheenjohtaja ja aluejärjestön puheenjohtajan ominaisuudessa avaa pelin. Eli mikä oli se perimmäinen syy, miksi lähdettiin kaupungin osiin? Tämä oli Jaakko Heleniuksen idea. Hän oli yrittäjäjärjestön toimitusjohtaja Pirkanmaalla silloin. Hän oli huomannut, että tämä kylä on liian suuri saada yrittäjät hereille. Eli kunkin kaupunginosan ongelmat ovat useinkin samanlaisia, vaikuttavat ryhmään yrittäjiä sillä alueella. Se oli ehkä se tärkein asia. Ja sitten toinen asia tietysti se, että yrittäjät piti saada järjestäytymään, koska yhteiskunta elää mies- ja ääniperiaatteen varassa. Ja mitä suurempi pääluku, sitä suurempi painovoima. Ja sieltä lähdettiin. Myöhemminhän tämä osoittautui sitten erittäin hyväksi, että me Pirkanmaalla sen 5 vuoden aikana, mitä mä olin puheenjohtajana, meillä oli 1000 maksatunutta jäsentä 84, kun 5 vuotta myöhemmin jäin pois ja Kantalaisen Kari tuli puheenjohtajaksi toimitusjohtajan Ruotelista. Silloin meillä oli 6000 maksanutta jäsentä. Ja täytyy todeta vielä, että Pirkanmaan yrittäjän aluejärjestön talous oli vahvempi kuin keskusjärjestön talous. Siinä oli hyvä malli sitten muihin maakuntiin. Turkulaiset, Etelä-Pohjanmaa oli tullut kakkosena pitkään jo muutenkin ja ollut nokittamassa meitä, niin sieltä lähdettiin ja niin se kasvoi sitten muihinkin maakuntiin. Ja Helsinki, jossa on kaikkien järjestöjen keskuspaikat, tuli hännän huippuna vasta tähän mukaan. Siellä ei ollut sellaista tarvetta, koska voitiin keskusliikkeen kanssa hoitaa edunvalvontaa silloin, kun tuli se tilanne. No, Kalevi, sinulla oli myös kokemus aika lailla alkuvaiheesta. Mikä oli se tavallaan oma tulokulmasi tällaiseen äärialueelliseen toimintaan? Puhuin tästä tulokulmasta, niin se oli lähinnä se, että siitä on monta vitsiäkin, että 83, kun perustettiin Pispala-Pyynikin yrittäjät, niin silloin lähdettiin tällaisesta, meitä oli ensimmäisessä vaiheessa, meitä oli 12 siinä jäsentä. Ja siitä lähdettiin Vesa Vilasen vetämänä kasvattamaan sitä, ja se oli lähinnä sitä, että verkostoidutaan. Yrittäjät verkostoituu keskenään. Ja tämä oli mun mielestä se suurin haaste, minkä takia mä olen aikanaan liittynyt yrittäjäjärjestöön. Että siitä löytyisi tämmöistä synergiaa keskenään, ja nyt kun puhutaan Pispala-Pyynikin yrittäjistä, niin tämä aluehan on tyypillinen pieniä yrityksiä täynnä, 1-2 korkeintaan. Sitten jos lähdetään itäänpäin, niin tullaan keskustaan. Keskustaan taas enemmän liiketiloja. Sitten tullaan Tammelaan, se on taas erilainen. Kaukajärvi on teollisuutta täynnä aika paljon. Täällä on vähän liikkeitä, on teollisuutta täynnä. Hervanta on teollisuutta täynnä. Nämä varmaan jokainen tarvii omansa. Sellainen oma ilme, joka lähtee tietysti ihan Harjusta, mutta jos ajattelee Santalahtea, Klingendaalia, Pyynikkiä, kaikki ne Amuria, niin pitkät historian juuret löytyvät yrittämisestä ihan Tammerkosken partaalle asti tietysti, mutta mitä muut haluaisivat tuoda mukaan 80-luvun puheenjohtajina tai 80-luvun lopun puheenjohtajina? No ainakin itselleni tulee kyllä eittämättä mieleen se valtava yhteishenki, sitten se valtava meidän jäsenmäärän kasvu, ikäjakauma todella laaja ja sitten näitä erittäin paljon arvostamiani edellisiä puheenjohtajia, aluejärjestön puheenjohtajia, niin meidän ääntä kuunneltiin. Meidän ääntä kuultiin myöskin tuolla valtion tasolla. Meillähän hoidettiin työmarkkina- ja veroasioita, mitä ylipäätään yrittämiseen nyt liittyy. Kuunneltiin asiantuntijoita ja annettiin oman äänemme kuulla ja tultiin todellakin kuulluiksi.
Minkälaisia asioita sinä haluaisit nostaa, sellaisia sanotaan niin kuin tunnuspiirteitä Pispala-Pyynikialueelta, jotka tavallaan erottavat? Miten Pispala-Pyynikin yrittäjäyhdistys eroaa muista, jos mietit itse sitä omaa polkua siellä? Joo, tulee mieleen nyt tämä varsinkin isompi teollisuus. Siellähän on ollut sillä alueella isoa teollisuutta vielä 80-luvulla, mutta 90-luvulla se häipyi. Että mun mielestäni se ei ole enää kuin ihan pienteollisuutta, ja se muutos on tullut siinä vaiheessa. Ja tietysti yksi on se maantieteellinen sijainti, että semmoinen harjumainen paikka, mikä on Pispala-Pyynikin alue, niin se ei ehkä sovellu parhaiten tuommoiseen isoon teollisuuteen, että ne vaatii isoja kenttiä ja eikä välttämättä ihan keskeistä kaupunkialuetta. Ja yksi on ollut tietysti, että kaupunki ei ole kauheasti ollut aktiivisesti mukana siinä muutoksessa, että ne olisi halunnut niitä edes säilyttää. Semmoinen mielikuva tuli ainakin siinä 90-luvun alkupuolella.